Kokoomuksen office, vuosi 2006. Alla vaalitappio, kausi punamummon uus. Katset silloin päätettiin jo kääntää tulevaan. 6 vuoden päästä saataisiin me isämaan. Joku sanoi, tilanne, tää päivän selvä on. Ei ykkösvirkaan kelpaa sinkku puolivallaton. Tarvitsee siis Sauli edustavan puolison. MIT:stä Nallen varoin droidi tilattiin. Se upsin laatikossa toimistolle hilattiin. Robonaisen tyhjä ilme miehet masentaa, kunnes ohjelmiston keksivät he asentaa. Tämä lisää muisti hymyn tuottaa huulille, ja puhesyna taipuu tekstiin kirjakieliseen. Kone yltää miltei ihmismäiseen käytökseen. Jenni Haukio on tätimäisissä vaatteissaan, ohjelmoiduissa aatteissaan. Hyvin pärjää androidiksi. Jenni Haukio on robotti. Moitteetta hän edustaa ja suojaa puolueensa selustaa siitä joukosta. Eniten on ihmisiksi robotti. Kätellä se osaa, se on hyvin tärkeää. Ja mukaan robotiikan lain myös miesten varjoon jää. Kun politiikkaa tehdään, se on miesten tehtävää. Ei pysty siihen hienoimmatkaan mikrosirut nää. Riittää siis, kun maltilliseen tyyliin pukeutuu. Ja juhlatilaisuuden tullen rooliin sukeutuu. Edustavan vaimon osaan se yksin lukeutuu. Jenni Haukio on 50-luvun rouvaa mallintaa, auttaa mielipide ilmaston hallintaa. Kansanlennon kelpaa vaikka. Jenni Haukio on robotti. Päivittyy tuo nainen Steffordin kautta USB-portin. Missä onkaan johdon paikka? Jenni Haukio on robotti. Tätimäisissä vaatteissaan, ohjelmoiduissa aatteissaan. Hyvin pärjää androidiksi, Jenni Haukio on robotti. Moitteetta hän edustaa ja suojaa puolueensa selustaa. Siitä joukosta eniten on ihmisiksi.